lukemasta, mutta nyt on Ella Junnila Suomen ennätyskorkeuteen tulossa yppää. Paavo Nurmenen stadion alkaa taputtamaan rytmikkäästi käsiään yhteen. He tietävät, että tässä hetkessä on kyseessä paljon. Rimakorkeudessa 1,97 m. Yksi kauneimmista lajeista, korkeushyppy. Ja Ella Junnila Suomen ennätyksen kimppuun! Ja yli menee! Uusi Suomen ennätys on syntynyt Turussa! Huhu, olipa kova. Kova hyppy. Korkea hyppy, todella korkea. Tuossa on ilmaa. Joo, en tiedä mistä teillä kaivot. Ehkä hän syttyi vasta, kun tuli Suomen ennätyskorkeus kehiin. Niin. Yleisö nousee seisomaan. He tietävät todistaneensa jotain todella hienoa ja ainutlaatuista. Ja tänään nähdään yrityksiä 2 metristä. Suomalaiset. Olisiko näin? Olisi muuten, olisi mennyt paljon enemmän meidän tuolla hyppy. 2 metrin hyppy. Oli. Se on yksi yleisurheilun suurista haamurajoista. 2 metriä naisten korkeus. Ja sitten moukari, viimeinen heittokierros, Kosonen.